Vasiljev, se kaatuu maalitikon hetkellä. Pääjärvi tuo kiekko nyt siinä Latvian alueelle ja tekee avausmaalin. Ruotsi 1-0 ensimmäisen puolen minuutin aikana. Masalskisin ensimmäinen torjunta. Sitä ei edes tapahdu. Znaroks, päävalmentaja Latvialta, levittelee käsiään. Pääjärvi iskee maalin ja tuolta tilannetta edetään kyllä. Semmoinen juttu, mistä varmasti puhetta riittää. Sitä ei tässä nähdä. Tässä tämä Pääjärven hieno maali. Mutta edellisessä tilanteessa latvialaiselta Vasiljevsiltä lähtevät kyllä jalat aika lailla alta. Siitä olisi voinut jäähynkin viheltää. Mutta ei tänään. Ei slovaakki päätuomari Kontse eikä saksalaistuomari Pietsasek. Ruotsi 1-0. Karsums oli siinä reboundissa valppaana mukana, mutta ei saanut osuvaa kiekkoa. Nyt Karlsson vähän surullisen kuuluisa pakki. Sprungs maalin kulmalla ja Latvia tasoittaa ensimmäisellä minuutilla. Karsums 1-1. Mikä alku tälle ottelulle? Latvia voitti ratkaisupelissä Italian maaleen 5-2. Bengtok saa huomata, että näin tämä ottelu alkaa ikään kuin alusta. Latvialla uusia pelaajia tähän otteluun. Artur Skulda, AHL-mies. Katsotaan, jos se pakki pääsee pelaamaan. Debytoi tänä vuonna muutaman kuukausi takaperin NHL:ssä. Sekä suomalaisista mielenkiintoinen Kaspar Sauli Eettisi, joka on matkalla nyt sitten tryout-sopimuksella Hämeenlinnan pallokerhoon. Mutta nämä veijarit ovat ihan kavereita jäällä, ihan eri kavereita. Jälleen tämä Ruotsin puolustaja Karlsson menettää. Sprungs valppaana ja Karsums maalaa. Karlssonhan antoi tsekkiä vastaan yhden maalijohtaneen syötön kanssa heti avausminuutilla. Ja nyt jälleen kiekko kuitenkin ruotsalaisille. Nylander pystyy rauhoittamaan tilanteen. Pääsi kääntämään maalin eteen. Pettersson pompottaa. Ekman Larsson aukoo maalin! Siniviivalta hirveän maskin takaa. Masalskis ei pysty torjumaan. Ja Ruotsi on mennyt reilun 5 minuutin jälkeen jälleen tässä kamppailussa johtoon. Masalskisilla ei juuri torjuntoja tähän mennessä tässä ottelussa. Toinen maali Oliver Ekman Larssonille tähän turnaukseen. Rannelaukaus siniviivalta. Tässä hidastus. Valiin tekee hyvää maskia ja oikeastaan vielä parempaa maskia tekee siinä Latvian Artur Skulda suoraan AHL:stä näihin peleihin. Ja tässä tulos 2-1 laukaukset kohti maalia tässä ottelussa tähän mennessä. Nylander, Beckman tulee alueelle, Valiin, Nylander ja upea maali 3-1 Ruotsille. Hienon syöttökuvion päätteeksi. Masalskisin torjuntaprosentti ei kyllä päätä huimaa tähän mennessä. 10. Ruotsin laukaus kohti maalia, 3. maali. Mikael Nylander avaa maalitilinsä tässä turnauksessa. Tässä vielä tätä syöttörumpaa. Siinä Beckman, Wallin ja Nylander. Kiekko Trey Kruunorille, kunnes Sprungs jälleen kaivasi noville. Nyt on Karsumsen täysin ohittaa Marcelemin kanssa. Kiekko siellä jalkojen välissä. Käykö maalissa? Latvia tuulettaa. Puhelimeen ollaan menossa. Se olisi Latvian kavennus 2-3. Tässä vielä tämä tilanne. Tästä kuvakulmasta sitä ei näe. Lähellä se käy. Vielä ylhäältä, jos saadaan kuva. On se maalissa. Se on Latvian maali. Latvia kaventaa 2-3. Martin Karsums, 3. maali turnaukseen. Toinen maali tänne vähän hetkeksi kiekko, mutta nyt se löytyy lopulta Mortensonin lavasta. Mortensson tällä ja tällä maalin. 4-2 Ruotsille.
Toni Mortensson, mikä lyöntilaukaus. Tässä taitaa olla tämän ottelun ratkaisu. Ruotsi johtaa jälleen kahdella maalilla. Toni Mortensson maalintekijänä. Avausmaali tähän turnaukseen. Eikä maskiakaan hirveästi ollut. Ottiko siinä sitten Galvinsin mailaan matkalla? Taitaa vähän ottaa ja se yllättää Masalskisin.